Mikä sul tossa on? Perhokalastussetti. Mä sain tän pomolta No synttärilahjaksi. tossa se just näkee, millainen tampio toi pomo on. Antaa nyt stadilaiselle virvelin lahjaksi, vaikka tasan tietää, että et sä pääse käyttää sitä vielä ainakaan 10 vuoteen missään. Vai paljonko sulla siihen eläkkeeseen vielä on? No itse asiassa vähän oli jo hyppäämässä eläkeputkeen, mutta ei sillä nyt oikeastaan enää niin kiire. Tää? Oot sä nyt ihan kunnossa, hei? Elämäni kunnossa kuule. Meillä oli just pomon kanssa aika mielenkiintoinen keskustelu tossa. Jaa, no niin, et sä kyllä ihan kunnossa oo. Joo, katos, mä ja pari muuta senioria, me siirrytään pikkusen kevyempiin, semmoisiin asiantuntijahommiin tästä. Häh? Ja se itse asiassa tarkoittaa sitä, että mä pääsen kyllä kastelemaan siimaa jo aika pian, nimittäin mä lähden kanssa etätöihin. Mä muuten maalle. No johan nyt on. Sieltä käsin sitten annostellaan teille nuoremmille sitä niin sanottua hiljasta tietoa. Meillä alkaa olla puolet firman jengistä pitkin mettiä asustelemassa. Niinpä. Siksihän me saatiinkin se etätyöpalkinto keväällä. Muistat varmaan. No niin, kyllä joo. Ja varmaan meidän etätyöratkaisutkin on herättänyt huomioon. Onhan näitä tässä väännetty tietysti Eetun ja sun kanssa ihan urakalla, joten siinä mielessä onhan tää ihan luontevaa koko etätouhu. Näin niinku cityduunarin näkökulmastakin. No sitähän minäkin. No hemmetti. Ei muuta kuin sit lepposia etätyövuosia vaan. Kiitos. Tuut sitten perässä joku sen vuoden päästä, eikös niin? No, katsotaan nyt. En mä tiedä, voihan se olla. ework.fi